Tomi tässä Stop-autoilijoiden kurituksen ryhmästä, terve. Kurittaako Orpon ja Purran hallitus omalla autolla työssä käyviä duunareita? Onko Orpon ja Purran hallitus lähettämässä satojen eurojen lisälaskun autoileville duunareille? No, tämmöistä liikkuu paljon tuolla somessa, tämmöisiä puheita, myös meidän ryhmässä. Joten mä lähdin tässä nyt ottaa selvän, että miten tuo asia todellisuudessa on. Sillä tavalla, että huomioidaan kaikki asiat ja otetaan semmoinen neutraali näkemys tähän näin, ilman että yritetään saada asiaa muokattua suuntaan tai toiseen. Elikkä käytetään tässä nyt sillä tavalla, että 25 000 euroa vuodessa tienaavaa ja 35 000 euroa vuodessa tienaavaa työntekijä, joka käy omalla autolla töissä 100 kilometriä päivässä. Eli 24 200 kilometriä tulee vuodessa tuota työmatkaa ajoa. Autona semmonen keski-ikäinen, Suomen autokannan keski-ikäinen noin 13 vuotta vanha auto, joka kuluttaa semmoset 7 litraa satasella, niin käytetään tämmöstä tässä näin. No niin, eli lähdetään nyt ensiksi katsoa tuo 25 000 euroa vuodessa tienaava. Niin, eli 25 000 euroa vuodessa tienaava menettää työmatkavähennyksen omavastuun korottamisen vuoksi 3 euroa 75 senttiä vuodessa. Siis vain 3 euroa 75 senttiä vuodessa. Ja tämän mä oon laskenut ja tarkistanut, katsonut veroprosenttilaskurilla tuolta vero.fi-sivulta syöttämällä sinne tiedot. Eli se pitää aivan varmasti paikkansa. Ja tuossa on siis nyt se, että mitä Orpon ja Purran hallituksen toimilla on tulossa heikennystä. 3,75 euroa. No sitten, mitä tämä 25 000 euroa vuodessa tienaava omalla autolla työssä käyvä sitten voittaa Orpon ja Purran hallituksen päätöksillä? No, voittaa polttoaineveron kevennyksestä 83 euroa vuodessa näistä työmatkoissa, minkä verran vähemmän menee polttoaineisiin, sillä kun se 44,9 senttiä on suunnilleen arvonlisäveroinen, on putoamassa sitten toi polttoainevero. No, sitten kun tämä auto on tämmöinen vanhempi, mihin nimenomaan kohdistuu sitten tämä ajoneuvoveron poiston niin kuin se pääpaino, niin siitä semmoinen noin 40 euroa, eli se voi olla vähän 52 euroa vuodessa se ajoneuvoveroalennus, mutta käytetään tuota 40 euroa, niin ei vedetä nyt tonne tappiin sitä niin, että otetaan semmoinen neutraalimpi tuo. Ja sitten voittaa jakeluvelvoitteen korotuksen peruuttamisesta, eli että vuonna 2024 ei tule sitä 28% jakeluvelvoitetta, jonka edellinen hallitus oli jo lakiin kirjannut toteutuvaksi, mutta tämän Orpon ja Purran hallitus on peruuttamassa. Eli tästä tulee 390 euroa vuodessa säästöjä polttoainekuluihin. Ja tässä on käyttänyt sillä talteen mitään mututuntumaheittoja, vaan työ- ja elinkeinoministeriön laskelmien mukaisesti. Eli työ- ja elinkeinoministeriö on laskenut, että vaikutus on 1,6 senttiä per prosentti. Ja 14,5% se nyt on alhaisempi siitä 28% sitten vuonna 2024. Niin tästä tulee semmoinen 390 euroa plussaa. No sitten ansiotuloveroa ollaan keventämässä. 25 000 euron vuosituloilla ansiotuloveron kevennyksessä voittaa työntekijä 250 euroa vuodessa. Sitten työtulovähennystä ollaan korottamassa, mistä 25 000 euroa tienaava voittaa 50 euroa vuodessa. Työttömyysvakuutusmaksu ollaan alentamassa ja siinä tämä 25 000 euroa tienaava voittaa 125 euroa vuodessa. Eli yhteensä hyvää 938 euroa ja miinusta 3,75 euroa. 25 000 euroa vuodessa tienaava jää plussalle 934,25 euroa. Sen verran vuodessa jää enemmän käteen ensi vuonna Purran ja Orpon hallituksen toimien myötä.
No sitten se 35 000 euroa tienava, miten sillä? No siinä tuloluokassa niin toi työmatkavähennyksen omavastuun korottaminen, niin siinä tulee vähän jo enemmän menetystä. Eli sehän käytännössä mitä isommat tulot, niin sitä enemmän sitten vaikuttaa tuo työmatkavähennys. Se on vähän niin kuin tuloihin riippuvainen. Se ei ole yksi yhteen suoraan kilometrikorvaus, että joku X euroa per kilometri tai X senttiä. Että se vähennetään sieltä verotettavasta tulon määrästä. No se on 35 000 euroa vuodessa tienaava menettää tuossa 53,84 €. Eli se on nyt sitten mitä menettää Orpon ja Purran hallituksen toimilla. 35 000 euroa vuodessa tienaava. No sitten tämä samainen auto on tällä 35 000 tienaavallakin käytössä, eli se on 13 vuotta vanha ja 7 litraa satasella kuluttava. Eli polttoaineveron kevennyksestä tulee hyvää 83 euroa vuodessa, sitten ajoneuvoveron kevennyksestä se 40 euroa vuodessa, jakeluvelvoitteen korotuksen peruuttamisesta 390 euroa vuodessa, ja ansiotulovero kevenee 35 000 euroa vuodessa tienaavalla 280 euroa vuodessa, työtulovähennyksen korotuksesta tulee voittoa 50 euroa vuodessa, ja sitten tästä työttömyysvakuutusmaksualennuksesta tulee 175 euroa hyvää 35 000 euroa tienaavalla. Yhteensä 1018 euroa tulee hyvää ja menetyksiä toi 53,84 euroa. Eli 35 000 euroa vuodessa tienaava jää plussalle vuonna 2024 964 euroa 16 senttiä. Eli sillä tavalla, näin se homma menee. Ja siitä sitten jokainen voi miettiä, että kurittaako Orpon ja Purran hallitus omalla autolla työssä käyvää duunaria vai ei. Moro!